Tehdäänpä kananmunakennosta sytykkeitä ja sitten öljy kuuluu tietenkin asiaan. Sitten mä tästä nyt teen tämmösiä, revin tämmösiä pikkupalasia. Jotkuhan tekee steariinista näitä. Vähän vastaavia, mutta enpä minä ole jaksanut niitä kynttilänpätkiä alkaa nyt sulattelle. Eikä niitä oikein tahon jäähäkään. Mulla on sitten tämmönen tapa, että joskus kun teet innostun tekemään näitä, niin teen vaan tuolla. Ja kunhan näitä tuli vähän liikaa. Ehkä tuli vähän liikaa. Sitten pistän tuota öljyä liruttelen päälle sinne jonkun verran. Olisiko 5 ruokalusikkaa? Sitten annetaan niiden immeytyä tuota. Annetaan immeytyä se öljy tänne. Tällä on tällä kananmunankennon materiaalilla, niin tällä on aika hyvä ominaisuus imiä niin kuin sitä steariiniakin ja öljyä. Pyöritellään nämä, että ne on kaikki öljysätä. Mitä enemmän saadaan immeytyä, niin sen vähemmän sitä menee tuota öljyäkin hukkaa sitten. Tietenkin jos käyttäisi upouksissa, jos enemmän tekisi, niin käyttäisi upouksissa nämä tässä immeytyä. Mutta tuota... Tuleepahan hyödynnettyä nämäkin kananmunan kennot sitten. Tuli tuossa paisteltua munakastakin aamulla. Taas niin tuota... Paistinpannu nyt on vaihtunut tuommoisen muurinpohjapannuun, että... Tuolla kyllä äkkiä tekee isommallekin porukalle. Sitten tuota... Voi tämmösen vaikka talouspaperitötterön, niin... Pistä puoleksi tästä vessapaperirullan pötterö. Tämän pään mä oon tällainen taittanut umpeen. Ja sitten täältä toisesta päästä näitä aletaan syöttää tänne. Syöttää tänne sisään. Sehän ei haittaa, vaikka se tämäkin sotkeutuu öljyltämään. Mä en tiedä, että suojeleeko se vähän sitten palaamisellakin. Siinä on öljyä, niin se... En tiedä. Nyt ne on tuolla... sisällä. Kyllä kai sitä tätäkin voi vaikka vähän taittaa. Tämän näköinen paketti. Nyt on kädet ihan öljyä. Silleen nyt ei mahan mitään. Semmo. No niin, katsotaanpa miten se syttyy tuosta. Hyvää vetoa tuossa, että hyvä veto tuossa uunissa, että annanpa se tuonne keskelle palaamaan tuon. Aletaan pistää sinne halakoja kaveriksi.
Kokeillaanpa saako tällä syttymään, että onko tässä niin paljon... Onko tässä niin paljon tenkua, että se sytyttää tuon läjän tuosta. Tietenkinhän sinne voisi survoa jotakin tuohenkappaleitakin ja muita, mutta katsotaan nyt, että minkälainen teho tällä on ja kauanko se pallaa tästyykin. Ja kun aika saa lämmittää tuossa välissä, niin siinä on, pitäisi nousta se lämpötila niin kovaksi, että se tuo puu sitten alkaa palaamaan. Ja nyt on kyllä tämän kuvauksen takia on tämä uunisuuluukku täysin auki. Niin siinä on kova veto. Se voi jonkun verran viestää lämpöä pois turhaan. Siellä näkyy, että tuo lähti vähän palaamaan, tuo vasemmanpuoleinen halako. Alkoi mustumaan ja siinä oli äsken semmoinen sininen liekki tuossa. Kun se siirretään. Lähti tuolta yllätä palaamaan tuon ylempi halako. Pikkusen käännä kamera.
Se vieläkin pallaa tuo tötterö. Siinä on niin pitkä tuo paloaika, että se jaksaa lämmittää tuo sytytettävän kohan aika hyvin. Eli tämmöisiä sytytystötteröitähän voi tehdä, vaikka jos ei nyt rypsiöljyä ole, niin mun mielestä jossakin tapauksessa voi käyttää hätätilanteessa vaikka jäteöljyä. Mutta näin niin kun ei ole mitään paniikkia tai poikkeustilaa, niin tuo rypsiöljy on semmoinen, että se on ihan hyvä. Tämmöisessä uunissa, missä paitsi tehdään ruokaakin, niin voi käyttää tuota jotakin edullista öljyä. Rapsiöljy ehkä saattaisi olla vielä edullisempaa. Tietysti jos jää jotakin öljyä, vaikka munkkeja, kun paistaa tuota vappuna, niin ne munkkirasvathan kannattaa laittaa talteen ja tehdä vaikka tommosia sytykkeitä sitten niistä. Itse olen myös ajanut moottorisahalla niitä kesän aikaan, kun olen tehnyt polttopuita, niin munkkirasvoja. Se näköjään pallaa vieläkin. Tässä oli tää video ideana vähän, että kuinka kauan se pallaa. Se nyt pallaa tuota, vaikuttaa, että se pallaa 10 minuuttia ainakin tuommoinen tötter. Lähti jo palaamaan tuolta tuohet tuolta päältä. Tötterö vieläkin pallaa. Se vieläkin tuosta tötteröstä tulee jonkun verran liekkiä, mutta kyllä se alkaa hiipumaan päin olemaan. Mikä siinä oli se, sen päätarkoitus oli, että se toimisi tykkeenä ihan hyvin. Tuossa kahden tuommoisen halon välissä on tuo 4 senttiä rakua, 3 senttiä. Mitä sen tuo tötterön halakasia on? Niin mä ihan tarkoituksella tähän laitoin tämän halon ja tämän halon, niin tämmöisiä, mitkä on, niin kuin, missä löytyy tämmöinen 90 kulma. Niin niistä saa tehtyä tuommoisen väliin, mihin saa tuon liekin palaamaan. Sitten kun siinä on katto. Katto laitetaan, yksi halako laitetaan katoksi, niin se niinkö ja mielellään tuo väli saisi olla tuolta päästä sitten ummessa, että jos uuni vaikka vettää liikaa, niin se ei vie sitä lämpöä pois. Niin tuota se nousee tuossa ontelossa tuo lämpötila niin kovaksi, että se sitten jaksaa sytyttää paremmin. Mutta kylläpäs tää nyt näyttää siltä, että se syttyy ja mäpä lisäilen puita sinne ja näin päin pois. Tämmönen testi tällä kertaa.
joku vähän märempikin puhuu seassa, kun vaikuttaisi, että suhina kuuluu, mutta tuota, hyvin pallaa ja hyvin syttyy uudet.